Opiskum! Käys! Opiskum! Käys! Alueen reunassa kiinni. Eli ei vedä metä ja pellon reunaa, niin eli me vedetään oikeat läpi ja sitten kaadetaan vasemmalle, toidaan homma kanssa. Hei, lähdetäänkö eteenpäin? Ei voi seisoo. Okei, hurrat eteenpäin. Hurta kattoo oikeelle! Kattoo oikeelle! Enemmän oikeelle hurta! Hurtat oikeelle! Oikeen puoleisen kaverin kiinni hurtat! Se hurtat seis! Seis! Hurtat seis! Vanhemman stop! Ollaanko me vihaisia? Joo! Kun menette läpi, niin nostakaa vaan kilpi ylös ja toi miekka tälleen kolmion muotoon pään päälle. Joo. Silloin teihin ei osu kukaan. Juoksitte läpi ja sitten kun olette läpi, niin sitten voitte alkaa hutkia. Silleen se menee. Ja muistakaa vähän alaspäin, ettei nyt polta. Jalat koukussa, joo. Tahasta ja kovaa vauhtia painaa sit vaan. Kahden kilven vaan. Kun kontaktissa, niin ilmeisesti sitten me rynnäköidään. Katsotaan. Onpa hieno näköistä. Eteenpäin! Kyllä, kyllä! Pidä saa oikeat laittaa vaan! Okei, hyvä, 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 hyvä. Valmiina! Mene, pidä, pidä. Heikko! Tottakoo me! Terve! Tristram! Eikä oo totta! Kyllä! No niin, hyvä! Joo! Kato, kato! Nyt tuli nätisti läpi! Se on ainoa mitä me osataan! Ei siinä hirveästi vastaan sulavasta ollut! Ei! Joo! Hieno näköistä, todella upean näköistä! Siis aivan mielettömän hieno näköistä! Se oli kyllä loistava rinnä! Se meni hyvin, joo. Se oli mukava murto. Joo. Murto melko yllättävän helposti. Joo, ei ollut mitään vastusta. Nää oli paikallaan ja me rynnitti. Siinä tulee vähän pelkoa. Niin. Joutuu mennä kilpisuojaan. Täällä pari hurtta oli psyykanut itsensä vielä.
Älä! Vittu, teillä on melkein mennä. No vieläkin hengissä tuo. Vieti jonkun liipa. Kuolleet aloituspaikoille! Kuolleet aloituspaikoille! Kuolleet aloituspaikoille! Kuolleet aloituspaikoille! Kysymys pojat! Miksi viimeinen näkee näin? Onks kellään järkevää vastausta? Paskamaa! Nyt me oltiin pihassa. Me piti mennä tuonne aloituspaikoille. Kuolleet halutaan aloituspaikoille. Hyvä, aletaan, katsotaan puhetta. Joo, joo. Toki on tosi komea hinta. Vai onks tää vielä kesken? Tää on vielä kesken. Vihollista. Rynne kiimähti mun hatet täks siihen ja sit tuli selkään. No mä saan munille kiinni. Ja moi. Rynne tuli mun tasaan. Se sai ihan helvetti kovan iskun päähän. Mä olin vaan niin liikuttuna. Mä ekan niinku työnsin yhtä kuolluvasta niinku 2 metriä, kun isti joku pisti oikein olan takaa päälakkeen. Ymähti komiasti kilpi siihen toisen kilpen kiinni. Kyllä. Ja sanoo mitä tässä kevää, tää meni hienosti. Tää meni todella hyvin. Just niinku harjoiteltu. Onko kaikki okei? Okay? On. Luultavasti. Tuolla rivit vähän levis siinä. Joo. Ihan oikeeseen laitaan. Joo, mun on vedetä samaa, niin vedetä ihan hyvin. Meitä oli tuplasti enemmän ja niillä oli ihan vanhen. Urttia kylkee! Tänne sivulle! Kaikki tinkä vielä aloituspaikalle, mutta siellä oli tappella äsken. Mä oon kuollut. Kuka ajoi? Kuollet kyykkyyn. Mulla jos tästä ei vielä taaskaan liikkua. Tuntuu, että toi sai kunnille kenkunnoskenaan. Heti kun päästiin oikeeseen maastoon, se on, kun toi mettä oli niin semmoista huonoista, toi oli eka pieni toi linna, niin tää maasto on jotain. No kyllä se eka mettätappelu oli ihan järkevä. Se sua tuli yllätykseen, se oli ihan hyvä. Oho. Mä en päässyt muraniksen kippuun enää kunnolla kuin jalkalle. Ai ai ai. Joo, mutta oli kyllä loistavin rynnä. Sain kilven kiinni samaan, että oli 4 tuumaa selkänä. Tää oli kyllä sanoa, hyvä sanon! Joo, aloituspaikka. Kuka voit? No me tehtiin kyllä jauhelihaa aika hyvin. Tehtiin. Joo. Se ei ollut kyllä lopuksi millään tavalla. Me ei tapoi 7. Mä kuolin siinä rinnäkkäs. Kuolleet aloituspaikalle. Eli siirrytäis kaikki tonne. Ja elävätkin voi varmaan. Me ei joku pakko sen alas alapin jotain. En mä tiiä, ihan sama. Se oli järjettömän hyvä rynnä. Huolta tänne! Helpasko! Miten kävi? Jumalauta hurtat! Meni hyvin! Ei. Se on oltiin ihan vitu vihasia. Ei taaskaan ollut meistä. Kuulostas periaatteessa voitti. Jumalauta hurtat, me voitettiin se. Mä pakenin kentältä. Palu.